Ajetaan Teroa ja se pihalle sieltä, kato Ylväästi. Mitä? Mitä? Ei me tarvita, kun vain liikenteelle lähteen, jos startilla... Mitä? Varokaa sitten. Rupee siitä pumppaamaan. Häh? Joo. Ja tulla vaan. Kytkin olisi kyllä hyvä olla. Kytkin olisi kyllä ihan hyvä olla, kun se on aika... Sanonko mä, että startilla on aivohan? Sanonhan. Joo, hyvä. Joo. Siitä sitä sitten ajettiinkin, kun se vähän aukesi niinku tosta. Ja sitten piti... No joo. Kroveri. Perisarja tähän on. Se on sanonut sen ennenkin. Täällä on käyty jo. Onko? Kato, mikä kiiltävä osa sinne on laitettu väliin. On ollut varmaan ennenkin jotakin vikaa. On ollut, joo. Ja se niinku pikkusen, kun paino kytkimen pohjaan, niin... Joo, ja se luisti. Luisti. Joo, joo. Joo. Varmaan friskaantuu siitä, kun vähän ajaa. Friskaantuhan toki. Äkkulee, että se painaa edeltä, niin... Otetaan chassi. Tuunko mä sen kyyttiin hyppään? Taidan tulla. Joo, kyllä. Joo. Tää saa vissiin polttaa. Ja pitää polttaa, vai? Joo. Tää haisekkaan niin pahalle. Ei haisekkaan. Mitä sä oot tehnyt tällä? Onko se aina niin, että se antaa jotakin niinku pois, kun se ottaa niinku, jos kytkin lähtee pois, niin... Se ei enää haisi niin paljon. Ilmari peruuttaa tuolta tykkiä V6 Jarista pihalle. Mistä se V6 tuli? Et sun kuullut sen äänet? Joo. Joo, totta muuten joo. Niin on joo. Onhan se. Tuo miten sopii tuo auto. Yes, yes. Annetaan sille pieni välimatka ja otetaan se kiinni tonne. Joo. Niin se. Ennakointi on kaiken ajan. Kyllä se on. Tällaisessa isossa kaupungissa ajaa. Niin on. Täällä jonkin verran oli porukkaa meinaa tien päällä, mutta ei kaikki arvostaa. Toivotahan, koska tuota joutuu joka valoihin pidättämään tuolla startilla. Mutta arvaan mitä, onneksi valittiin auto, mihin on hyvä akku. Uusi. Hyvä. Uusi. Kuin uusi, nimenomaan uusi akku. Jaha, joo. Hetkinen. Viimeiset mohikaanit on tulos yökerhasta siinä. Oi kuinka hienosti ottaa vaihteen. Ottiko? Joo. Minulla on mitään hätää. Oli niin, oliko Sampa raski? Todennäköisesti. Joo. Uusilla kytkyillä. Sampa uusilla kytkyillä onneksi. Mutta mikä tuo asento on käydä? Mä pitääkö se veivata niin. Sähköikkunan kiinni? Tarvii tota, katso tätä nappia. Aa, katsopa joo. Militaria, joo, tuosta aina muistettiin tulla kämpille. Siis saatana tämä on... Menee puhtaasti. Niin sä sanoit, että se oli vähän misfajeri oli jonkin kohtaa. Sitä Puolan bensaa pitää saada tämä tankki täyteen jonkin kohtaa. Tsekkaa nopeusmittari. Ei paljon heitä kyllä. Kun ei vaan sytyis punaiset valot tähän. Ei paljon heitä kuitenkaan tuo mittari, kun ei se on noussutkaan. Kyllä antaa hyvää nämä valot. Mistä tietääkin? Eikä me... Vai kohta sillä karulla? Onhan tuttuja, mistä nämä on. Ollaan, joo, ei mitään.
Näin välikaasulla. Niin kuin Fullerilla ajanut ennenkin. Ota vaikka vähän vierelle, jos meinaa. Start and stop. Start on stoppi ja startti toiminta tässä löytyy. Kovasti odotellaan jotakin. Tuli mieleen, kun tuo ratti on musta, niin... Entisellä paikallisella remonttimiehellä on ollut tämä auto ennen. Ei voi olla. Mikä lää? Nyt se ei ollut niin tasainen kuin ennemmin oli. Joo, mutta vaihteet ottaa hienosti. Oi, vaikka kuinka hyvä. Kalliimpaa kuin Suomessa. Onko? Joo. Oliko se Eurosopperia vai Ultimaattia? No desiä. Täällä on niinku 40 desiä, eli 4 litraa vasta mennyt. Ja matka jatkuu. Puolan Essolta Riikan Essolle, joo. Miks täällä on pelli pysty? Katsotaan vain. On niin kovan näköinen vinkä mitä. Se on kyllä hyvän näköinen. Kyllä. Siis perällä oli jokikseen moottori. Veikkaan, että aika kova olisi SM tai Liiga. Ja mieti nyt, kun joku avaa pelliä, mikähän täällä on. Pitää esittää sellaista tietävää. Joo, kyllä mä tämän, joo, kyllä mä tämän tiedän. En ole tuollaista tekstiä nähnyt Kenttilökopan kannassa. Hetkeen. En ikään. Mutta ei sano sitä, että se huono. Ei. Aika väkevän olo on. Kyllä nyt työntää ohitte vissiin. Tero. Tekkaas tää. En pysty. Mä näin jo, mä yritin. Tää on varmaan bensapompurillista varten se pröpöttää. Joo, kun mä katsoin jo ennen, että tonne meidän ei saa kattoa, ettei tuu paha mieli. Oi! Oi, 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 älä liikaa. Älä liikaa lähde repimään. Kato. Op. No. Älä siihen koske. Se on Megascruitti 1 ekstra koodilla. Älä siihen koske, se on tehty. Se on justihin tota niin, hiljaa varmaan tehty ja nippuun sinne. Katsotaan laturin piuhoja, kuinka ne on laitettu tänne kiinni. Kato tonne, kun ne on juotettu noihin liittimen päihin kiinni. Joo, mä tiedän. No, niin mistä remmi on näin? Se on piukeessa. Eikö se on niin kulunut? Siitä on lähtenyt vissiin puu. Joo, siitä on lähtenyt osa jo kävelemään, mutta... Mutta tuolla on uusi. Uusi remmi siellä varalla vai? Ei. Uusi lämpöantyri. Joo, näitä on näitä lämpöantureita ja antureita, se on uusia laitettu. Mutta vahva akku on. Niin on. Ilmestointi. No? Älä nyt sitä enää sinne vaan takaisin rupia laittamaan, kun varmaan uskon, että se ei ole aika... Ei se... Oletko katsonut sinne peräkontteen, ettei siellä ole joku? Oli siellä. Älä katso sinne. Ei se tuolla. Joo. Onko tämä nyt niitä kohtia, kun sanotaan duppa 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 dai? On, tämä on just. Hei! Hei! Hetkinen! Is there another drover? What the f... Satana juhlavan näköinen. On. Ottaisiko se... Siis mä luulin, että tulo... Putki vuotaa siinä. Niin, putki vuotaa. Mä luulin, että heti jos joku tulo rooveriystävät pelastaa toiset rooveriystävät, jos on jäänyt tien poskeen. Ja tämä lähettää koodin tolle, ja se tulo meidän pelastamaan. Mä luulin niin. Kyllä. Eikö luullut samaa? Se voisi olla ihan vaihtokaupan puolen päälle. Katso, kuinka vähän sillä on kromilistoja. Ja lopulta on tuollakin. On tää vanha koppa nyt paljon hienompi, kun tää on uudempi. No niin, nyt se tuo. Nyt taas vaihtokauppan puolen päälle. Katsos, kuinka tilava perälauta täällä.
Grover. Rotherr Promenade Aaltona on tämä materia. Ei, se oli vanhempi. Tää on mutta, uudempi. Siis onko tää uudempi koppa tämä vai? Tää on hienompi. Ota vaihdon puolen päälle siinä. Niin miksi meillä on kaikki takapenkin? Niin tulee olla takaluukko. Kyllä vaan tehty peksu. Niin. Ei kukaan muu olisi oksanut. Hei. Haastaa. Vaihda tähän näin. Tää on uuteen, kun se... Sillä on pari... Mikä su... Mikä suklaa? Älä sotket täällä sitten, kun... Noin. Joo. Ei muuta kuin avainten palautus. Haluatko sä, että mä laitan penkkiä etä? Joo, olen. Kyllä se pappa on nämä hyvin imuroa. On. Joka siinä vähän imurotti. Imurotti, niin. Hana. Aamu aurinkoa siinä, kello alkaa 7 olemahan. Ja... Miten se on Suomen aikaa? Niin, Suomi on tunnin edellä. Joo. 8 Suomessa. Ei puoli 9, joo. Niin kellohan tässä toimii kyllä, joo. Sehän on Suomen ajasta tämä kello. Niin, onko pannuttanut tuo? Tässä Suomen ajasta parikymmentä minuuttia perässä. Aivan on. Aivan on. Joo. Eikö, joo. Nopeusmittarihan on tota... Se on jo approved malli tässä. Sieltä mitään. Puolahan niinku laatupelejä kannattaa niinku ostamaan lähtiä, niin se on se Otomoton niinku jälleenmyyjät. Niin tota... Ensimmäistä liikkeestä sanovat meille, kun 12 riisselin meidän sua sieltä käyteltiin ja sinä prötkötteli. Mennä prötkötteli, niin tota sanovat, että ei tää oo sen jälkeen, kun todettiin, että se ei oo hyvä. Ne sanovat, että ei tää oo sellaista autoa, mitä Suomeen pääsee. Ei Suomessa niin rehellistä porukkaa. Ei joo. Ei Suomessa on niin rehellistä porukkaa. Ja mitä? Tie maistuu nisulta. Kyllä. Ei kun pitää ja päästää. Jaa, vyöt. Koskaan en tiedä, kuka tulee käydä. Mutta pannaan tosiaan liikkeen osoite tähän videon alle, niin tiedätte tsekata kaupan. Missä me ollaan? Matkaoppaamme Ilmari Keijo. Ollaanko me johonkin sivukylillä? Joo. Pikku lähiin. Tää on niinku Kainasto, Varsovan Kainasto. Varsovan Kainasto? Niin se näytti joo, pankinmaa on tässä. Junalla ollaan... niinku Kainasta. Niin vai? Onkin joo, me ollaan kaupanmaalla. Tää ei vissiin kattella. Tuleeko juni ja tää vai mennä? Hyvä kallis oli raiteissa. Varmaan aika nopee. Paljon 120 heppoa. Joo. Mutta kaikki tallella on. Niin 12 tuntia tästä on Tallinnaan matkaa. Viimeisen laivahan pitäis keritä. Niin, ja tosiaan siihen se tunti lisätään, eli se olisi sitten 8:30 illalla, jos kaikki menisi ilman stoppia, joo. Niin, tämä ei laske mitään pysähdyksiä tämä. Ei. Tämä on pelkkää ajamista. Mutta mehän vedetään se vanhalla hyvällä taktiikalla. Ei yhdenkään pysähdyksen taktiikka. Hyvinkä kulkoo! Tämä on koko ajan työkierrokset. Mitähän meillä on vauhtia? Kyllä sitä on. On varmasti. Tuo vetää hyvin tuo ravi vai joo, löydettiin hyvä veturi, niin tuntuu, että tää on työkierroksena, kun epäiltiin jotain kolmonen silmässä, mutta se vitonen on. Mutta edelleen tie maistuu nisulta. Joo. Joo. Pölkky juoksee, ettei siinä mitään kato. Loverille on pakko nöyrtyä. Pienet ärytystä on havaittavissa kiihdytyksissä. Voi... Mitäs Teros speksit? No se jotenkin liittyy tuohon kytkimeen todennäköisesti. Siihen malliin jyrää. Että se on aivan hökällä sillä, että lentääkö vauhtipyörä vai ei. Mitä? Niin on. Se on oikeasti. Ei se tohorin lähtiä, näin se uskalla, sanottu. Ei se uskalla lähtiä, jos se, ei se uskalla lähtiä. Ja veturi kun on löydetty, niin pakko suorittaa. Etelä on ajottanut meidän kaapimukitelinettään. Tero! No kyllä mä voisin tästä pitää.
sä otit työlle ton remontiksen kaivaa tuolta, kun ei lataus toimi ollenkaan meille. Joo. Mä pitäis kontsaakin tehdä ja työkierroksethan on roverissa. Ja sen verranhan me selvitettiin, että roverihan on. Mikä se oli? Bemari. Se oli Bemari. Että kyllä veri veti sattumalta niinku. Ja nimenomaan tämä 75-malli on Bemarin yhteistyössä suunnittelu. Kyllä. Vai Bemarin omistuksen alla. Joo. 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 Sitten se oli joku 2006 Fordti suojas sen roverin nimeniä. Joo. Sitten ei ole sen jälkeen tehty. On vain Land Rover ja Range Rover. En tiedä, tie maistuu kyllä niin sulta, että... Tietä piisaa. Tätähän mä ihmettelin, tästähän sen verran googletus alkas, kun mä rupesin huolestuttamaan tuo merkis näkyvä tota niin... Pannaan nyt tuo toimiva radio hiljempaa, niin... Tässä rupesin huolestuttamaan se tässä roverin merkis, kun siinä on laivan kuva. Mutta selvisi sitten hyvin nopeasti, että roverihan tarkoittaa liikettä. Kulkijaa. Kulkijaa, niin kulkijaa. Ja tämähän on kulkija. Hop, hop, hop. Käännetään vaan vaseliinista tuosta mukitelineestä. Tuo kädet vaseliin. Joo. Lensi se mukiteline pihalle. Joo, lens. Vissiin. Han. Plussa ja miinusta löytyy. Hätävilkkuja. Sitten meillä ei ole hätävilkkuja aina. Millä mistä otetaan tästä? En mä tiedä. Jaha. Joo, se teki tuon. Tota niin, niin. Tarvii vissiin kytkeä takaisin. Kytke mieluusti takaisin, tai mä nostan nopeuden. Nopeutta. Ei päätä kumpi tehdä. Mä nostan nopeutta. Mistä minä tiedän, kuinka lujaa tämä menee? Tämä on mennyt vaikka kuinka lujaa. Mä kytkin takaisin joona. Jaa. Jaa. No minä, mutta mä ihmettelen, kun tää tuo... Kivasti pompottaa tämä. Ei oo paha. Ei. Matukkaa tuloa vastaan peruuttaen. Mitä? Saanko tehtyä siitä nyt niinku jikin? Mikä on niinku homman nimi? Se on remontti tehty vauhdista päin ja... Latauksia vissiin pitäis vehkeet saada, ei tuonne tullutkaan virtaa ja... Semmosta, niin nyt tulis kohta virtsua. Mä olin sulake vai paukaan? Heitä! Ota hörppy tai heitä! Voitko sä hörppyä tänne? Joo. Meidän pitäis saada jotenkin se pullo poikki. Pullo poikki. Tää on meidän ainut työkalu, mitä meillä on. Niin on. Siinä on pullo. Hop, hop, hop. Mikä hop, hop, hop? Ei juu. Pieto. Ui, nyt tuli katastrofi lähellä taas. Näin! Arvaa mitä? Ei ollut tekemätön paikka sekään. Jee. Ei lähelläkään. Ja tässä on uusi akku. Ja tässä on uusi akku. Roveri on kulkija. On poka hieno. Noniin. Teekö se huultais mut? Ei, mä ihmettelen kun... Ei, mä sitä... Ihmettelen ehkä kun ääni loppuu. Jännä mekaaninen ääni. Vittu, mun tämä soittaa tämä vehe!
Ei muuta saa, tie maistuu. Se on ajoviivasta. Mä luun. Jumalauta. Jumalauta, Eetu, nyt! Nyt eletään niitä sun tähtihetkiä. Nautit tästä tilanteesta. Nyt on niin. Joku olisi voinut sanoa, että se on joku muu, mutta niin. Ei sanonut Eetu. Jumalauta. Nää on niitä päiviä, kun elämä antaa. Joskus se ottaa. Nautin tästä tilanteesta. Mutta ekonominappi lähti pois kyllä heti. Joo. Eikö mene päälle enää? Ei mene. Se ei mene mikään nappula päälle, että mä vetää vain. Tämä on tilanne on stabiili nyt. Pottakaasi ne nyt! Se tykkää, että siinä on aina rahaa tuossa. Tulee rahan tuoksu. Puola pelattu läpi. Liettuas. Joo. Ei mitään. Kaikki toimii ja on ok. Annetaan pölkyn juosta. Joo. Ei, älä nyt. Noin. Mitä teet? Voitin vähän tutkia tuota kytkihommaa, alkaa käymään raskaaksi. Ai vittu. Oletko pitkään aina kotiin? Ei oo. Olis hauska tietää, mikä tämä on. Onpas tuo tutun näköinen osa, kun oli Pemarista puhetta, eikö oo aika lailla. Joo. Mut olis kiva nähdä tietää, mikä tuo on, mutta... Kun menee tänne akun alle. Joo. Me pitäis purkaa sitä pois. Ei, kun uusi akkukin. Huomasitko, että on tällainen uusiakin osia? Huomattiin tuo kyllä, joo, on se ja... On. Ja laturin remmiäkin on vielä vähän jäljellä, joo. Ja nuo tinaukset tuolla. Ja tinaukset siellä on. Ja siellä. Ja siellä. Se on hyvä ne tinaa aina täällä. Se on hyvä homma. No? Mä meinasin, että laitetaan tuo kytkimeen, mutta... Siellä on joku jatko vielä tuo kanssa heitetty. Morjens. Joo. Katsotaan tää. Me ollaan tuolla hikoiltu ikkunat auki ja tässä vetkeet on ilmastointi. Niinpä. Missä ollaan? Ei oo tuttua mestaa tämä. Aivan. Riikaa kohti. Kytkintä ei oo enää. Oikeastaan ollenkaan. Jaha! Siellä on joku... auma. Niin samankokoinen silloin lammasemalla kolmoslohkon päähän nostettiin. Jatka tiellä A8 79 kilometriä. Rover. Onko tässä pitkä Latvian rajalla? Ei. Ei voi ei olla. Ei määränsä pidettä voi olla. Ei. Ei oo oikeesti. Joo. Pinimaa. Nopeasti pelattu tämä läpi. Sä sen sammutit siihen. Miksikään. Ja poljet kytkintä vai mitä sä teet? Kyllä. Aina pitää vähän polkia tässä. Se rupeaa vähän niin kuin ottamaan sitten kun se paikka on. Niin. Sitten kun se tarvitaan. Vain tarvittaessa kytkin. Totta joo. Täällä on joku... Minä me nyt ollaan? Ei, onko tässä Riikahan vielä 85? On. Palamatka. Täällä on joku, ei tiedä mikä juttu, äsken on ihan täviliku päällä. Ja... Se just niitä lähe start and stop auto. Puolalaista serpulaa tää bussi. Oli. Oli. Mm. Onko se parempaa kuin suomalainen? Ainakin se on tyhjä se bussi, että tuntuu vetävän kyllä hyvin. Oli metua.
Maisemat on kuin leijona kuninkaan. Kunko se oli? Se on mun mielestä. Siellä on vähän siiloa ja peltoa. Mikä tässä on ollessa? Okei, Roverin ratissa väässä suus. Väässä. Jaa. Mitä teet? Mitä siellä on? Se on kilometrin jono. Kilometrin jono? Ainakin. Otettiin kytkimen säästö homma ja työnnetään tätä tässä jonossa aina palan matkaa. Tässä on niinku hotpitti-tyylinen systeemi. Joo. Joo, joo. Aika ylvään näköinen on 75 roveri siinä, etten sanois. Luksury. Se on luksury. Vain luksusautot. Joo, aikaisin. Hastihan siellä tarjosi oikein rahaa kotiin toimituksella. Paljon tarjosi? CSGO skinin. AK47 rottat tykin. 35 euroa uutena. Kympin käytettynä. Asia pihi. Se on voittaja. Kävikö tää nyt jo varkaita, kun tossa huoltoasemalla pidätettiin? Kävikö? No kai sä nyt tiedät sen helmen, kun sinne parkkeeraa, niin käyhän tuo nyt saatana varkahat. Sen nyt tietää. English. Joo, kyllä. Please help us. We drive a rover with 75. Se vetää sen, minkä se vetää. Pari oppitietoa vielä roverista. Niin. Vuoden auto, kultainen ohjauspyörä, maailman kaunein auto sekä World Car 99. Ei ihan pikkuspeksi. Repikää siitä. Siitä voi vähän niinku repiä, jos haluaa. Yes. Kiire on kiire, niin on. Eikä määräänsä enempää voi odottaakaan. Hei, aivan niinku vähän kytkin parantunut tässä, kun pihalla oltiin. Se johtuu siitä, kun sanoit sille, kuka pyyti rahaa? Help us. Oli joku juttu. Se oli rahaa Ukrainalle. Meni se yksi myppy tosta. Nyt mä haluan lisää tuo kyllä takapenkille. Nyt puoliksi haisee rahaa vaan. Pistetään uusi lataukseen. Oliko niin? Joo. Katsotaan, ettei sinne osaa väsiä vahingossa väliin. No, mitä sitten vaikka olisikin? No niin. Käsi avaamelle vie. Virra päälle, ykkönen on silmässä. Ja pari pois. Ja sisäkierto pois. Se aina kytkee sen automaattisesti. Ja välillä vähän vaikka haluaa asikka. Täällä katsellaan Pöntisen videoa. Ja pitää ollaan riikas. Kiire on kiire. Kiire on kiire. Onhan meillä kiire. Eikö oo? Laita tänne vaan filmikameraa. Siitä ja startilla. Kiire on kiire. Anti-flow control mesh coil. Joo, sellaista. Onko Juha niin kiire, että? Ei aivan niin kiire, ettei lähtemähän kerkeä, mutta tota niin. Vittu tää kytkin on. Noin. Pienellä välikaasulla vaan. Stoppi on siinä niillä, joilla kytkin toimii. On tehty stopit tuohon kytkin toimiville kaverille. Meillä ei koske meitä. Roverin mietelikseen. Palan vain. Niin, uusi juttu on tokiaan se, että kytkin on ruvennut myös luistamaan. Se ei niinku enää pelkästään sen niinku, se ei irrota sun mykkä. Ja se luistaa. Mutta
tota, Latvian puolelta mennään Viron puolelle ihan näillä näppäimillä. Moro moro! Tos tuumattiin, että montako kertaa me ollaan saatu pitää tässä matkan aikana esinahkaa taaksepäin. Ja tuli siihen tulokseen, että koitetaan taas pian ottaa, otetaan oikein niin videolle sellainen esinahan taaksepeto. Niitä on tossa muutaman kerran saa päässyt nauttimahan niistä. Ja nyt rupee kohta reikä olemaan valmis. Haluan, että päästään ottaa taas. Mulla on lähtövaihteet. Ei vain aukee tie. Mutta se... Jaha. Näyttää kovasti, että ohi menee hoivaa. Joo, niin näyttää, mutta ei. Vaikka tämä iso lohko vinkämi onkin, niin ei tämä tuon reikähän pysty katsomaan tuo kohta auto. Vähän yliarvio katsoa, että 7-mitonen roveri, mutta peruutus peräpeilissä siinä. No niin. Jahas. Ei oo. Älä mee. Älä mee. Otti Miss Fire. No hyvä, kun mennään tuon moottoriin hypätä tuonne heijasta. Nekas kruitti boksi tuo ja sytkäkivet näkyy tuon roikkuunissa. Hetkinen! Mites se? Mekas kruitti näkyy. Nyt on esinahan taaksepeto. Aika. Ja siitä lähti. Nosta vähän ettei luista. Ei luista. En usko. Mutta ravistaa vitusta. Otetaan oikein vähän vinkämin pyöriin. Siinä olisi vähän... Noista ollaan päästy vähän nauttimaan. 12,5 tuntia soitettu tulemahan roverilla. Tie on maistunut nisulta. Mitä mietteitä? Mitä? Hyvältä maistuu. Harmittaa vähän, kun jää matka kesken. Niin mitä? Harmittaa, kun jää matka kesken. Loppuu tie kesken. Se loppuu tuohon hallinnan. Niin, se loppuu. Ja. Niin, tässä takapenkillä onko ollut luksurimeininki? On ollut luksurimeininki. On. Tämä on kyllä aukaassu silmiä vähän. Monella tapaa. Joo. Ei kai siinä mitään. Laivahan pitäisi keritä ja... Ollaan niin sanotusti yhtä soittoa se 12,5 tuntia nautittu roverin erinomaisista kyyteistä. 2 kusitaukoa ja superalko. Joo. 5 minuuttia superalko. Oliko niin paljon? Se oli 5 minuutin superalko. Martin pelli pystys ja kamat kyyttihin ja läpät vaakaan. Joo. Kytki... Vähän ruokainen on. Niin vähän ruokainen, se tutkit. Mitä se vei? Karvan alta 7. Karvan alta 7. Joo. 7,5 kilsaa tultiin ekolla. Joo, niin tultiin, joo. Vinkämi. Vinkämi, isolohko vinkämi, joo. En tiedä, kilometriä tonne paljon rullannut, mutta kauanko tästä on ollut mykkänä tuo. tuo nopeusmittari, että tänne ei ole tullut 300,000 se on pökännyt ja... Mä itse veikkasin, että 1,000,000 tällä on ajettu. Ja siinä on se ratin päällys, se on siinä takana. Annapas sieltä. Niin. Tämä siihen oli niinku faceliftinä laitettu, tämä ratin päällystä, mutta kun se on niin likainen, mutta se taltakaan ei sen parempaa tullut, mutta ei nyt jaksa sillä ajella. Parempi ratti tuntumaan kuin aidolla roverin ratilla työntää, niin se on... Tie maistuu paremmalta. Joo. Kytkin on ollut lähes koko matkan. Oikeastaan voisi sanoa, että 50 kilometriä se on toiminut, tai 100 kilometriä siinä... Olisiko nyt 100 kilometriä? Varmaan 100 kilometriä toimii kytkin jollain lailla. Lopun aikaa se on ollut mykkä. Eipä tota ole tarvinnutkaan. Start and stop. Systeemillä on menty valot ja muut pysähdykset, mitä on tullut. Ei muuta kuin menoksi. Antaa mennä vaan. Hyvin vain tultiin. Joo, että Tallinna. Tallinna niin puolen päällä. Joo.
ei valoja mieluusti. Pitäisikö tonne noin? Joo. Hetkinen. Ennakoin. Joo. Satana jalalla, ei tiennyt, että on kytkin, ettei oo kytkintä roverin, ettei kannattaa lähteä urheilemaan yhteen. Leiskalle terveisiä, tässä on synkronoitu vaihdelaatikko. Pitää tota, jos laivaan on tiukka jono, niin ottaa kipinä pois ja vetää startilla ylähän. Joo. Niin se täytyy. Niin laivaan ei vissiin pääse, mutta kun omina voin. Pois pääsee kyllä sitten. Ne vetää, jos... Joo, näin niin, se on, joo. Sinne pitää päästä omina. Jaa, onko punaiset? Ennakointi. Ne näki roverin. Keritään jo taksillakin satamaan, jos tää vähän jäis. Nyt pistä oikealle. Tästä. Joo. Tänään. Ei kun. Joo. Tästä. Joo. Joo. Yllättäen ratikka. Joo. Jää. Tätä kelloa kattu. No. Tuon tunnin jäljessä. Meidän pitää vartin päästä olla lähtöselvityksessä. Ei. Ei oikeasti. Juu. Okei. Okay. Juu. Mikäs tästä pasuri? Tarvitaanko sitä kummasti? Ehkä Suomenkin puolella vähän tarvittaas. Jos lentokenttä pari. Sammuta vaan. Otetaanko ilman putserikotella pois? Totta. Siis. Miksei sitä ole otettu? Niin, jo? Minä sanoin, että kysykin vielä. Ja sä kysyt sitä nyt. Kun popcornipaukut lähti, niin imuäänet on pakko saada. Kato. 400 metrin päästä käänny oikealle. Sehän jokkismiehet vietän käsistä saatana tämän kiekan vaihtoon, kun ne kuulee tämän. Kato nyt tätä. Kato. Tultiin vain. Mä vähän juksasin, sun kyllä meillä aikaa. Mä arvasin. Voi jee. Hyvä. Hyvä, kun juksit vähän mua. Saatiin vähän lisää höökää tuohon. Peukka. VPN. Oliko tuo meidän rekkari? Mitäs? Mitä? Ottiko siivoa? Sen näytti vapaa kioski. Mikäs tää rekkari on? Mikä nimi? VPN RK375 varmaan. Joo. Tähän näin. Joo. Joo, mitä no? Voi mennä tähän näin. Joo, mä liivun. Mistä sä veikkaat, että vitoseen varmaan? Se näytti kato rekkarin tuossa. Joo. Joo. No niin. Siinä... Tuo näytti tutulta tuo rekkari. Joo, kyllä. Joo, se on se. Homma on ok tässä. Joo. Noin. Nyt saa vaan jalotella. Yes. Tuhannen kilsaa. Tästä toista samanlaasta. Ei oo olemaskaan nuo hienoa. Ei löydy kuule Vironmaalta toista samanlaasta roveria. Ei todellakaan. Mistä tiesit tulla hyvin? Tekin ootte lähtenyt kun kerkisitte vai? Aamulla on lähdetty. Monelta? Heti kun ne juhlat loppu. Joo. Oli siinä vähän 4 jälkeen varmaan. Joo, kyllä. Oikein. Sisähaan pää laittoo.
A-vaihteen silmään. Sitten lähdetti. Joo. Oikein. Vähän vielä meinaa olla raskasta. Ja se siitä. Kyllä. Meillä oli kepiä reissu. On. Tää on kepeitä reissu. Joo. Onko täällä joku paalinaru? Hetkinen. Injektion. Jukoliste. Eikä ole. Yleensä on vähän semmonen. Samanlaista rengasta kuin tuolla radalla kilpailla. Mm. Tuo on ehdottomasti. Pellisarja. Me heti speksattiin se. Joo, oli. Pellisarja. Ja tässä oli lähtien, se oli popcornin paukut vielä, mutta ne on lähtenyt pois jonnekin kohtaan. Oli, oli. Ei kun, se oli varmaan vähän ääriempää bensaa siellä Puolassa, niin. Mä luulen, siitä varten paukkuu putkeen. Ja meitä harmitti tossa Sporttikongissa, kun painettiin tulee, ja siinä se olisi vaatinut popcornin paukut. Ne lähti vittuun tossa. Olette laittanut vastuksenkin tonne veden lämpömittariin, että se näyttää niin kuin kuuluu. Siellä oli muutama muukin siellä. Ja kato, kunnon saa tarkistaa heti. Ja se on muuten sen verran kiiltää, että se on just siihen vaihdettu. Silikoonispreillä vedetty selkeästi. Oh, siinä on vinkämi, joo. Siinä on jokkikseen kova moottori. Onko se alumiinilohkoinen vai? Saa samalla kuin tutki, mikä se kippo on siinä. Hei, kato mikä se kippo on siinä Pemarin ohjaustehostimen purkin vieressä. X1R lisäsäiliö. En mä usko. Mitä tuo entra? No. Kyllä lisäsäiliö. Lisäsäiliö. Jarro. No se on se juttu sitten. Se vähän tuntuu, että se on niinku itse ilmaava. Koskaan olla, että tämä kökkille nestelle. Hei, kato, mikäs tuo homma tossa on? Tuossa on tollanen... APS-pulkki. Joo. No ei ihmekään, se palaa se valo niin kirkkaasti kun... Mutta on lujaa puutarhaletkua täällä päin. Ei puhu jarrunestosta. Ei, ei kyllä. Mitäpä rakas, eipä tullut sun asia, mutta minäpä tulin. Voi sopii sitä aika hyvin. Joo, no liikkuu. Ois voinut muuten ottaa hotpitin nyt, kun haanpäähän tuli meidän pussilla tuohon meidän perähän sattumalta. Kun... Joo. Hyvä, että meillä on tullut huoltojoukko koko ajan perästä. Ei huono asia ole kyllä ollut se. Huolettomasti ollaan kyllä tultu. Krekkilähän siinä tempasi öljytikunkin pystyyn ekaa kertaa tästä autosta, niin tämä ottei se ainakaan kovin märjältä näytä. Tähän ne kysyy meiltä, kun tullaan Puolan kilivillä tuohon roverilla kuitenkin. Mitä me kysellään? Mitä niille kuuluu? Niin justiin näin. Jaha! Se ei tainnut tietää, mihinkä tämä joutuu. Kato, ton verran ollut kilometriä, kun ostettiin. Ja sain saman... 306,475. Ja saman verran on vieläkin. Täällä on mennyt oiliserviset vähän ylitte. Oi, satanin tullut lisää. Millä helkkutilla se on tullut? 575. Ei 575. 306,575. Niin. Puhelimella. Puhelimella tein checkin. You should have gotten the boarding passes on the page you did the check-in as well. Checking done. No niin. Toveri ottaa siitä ja katsoo. No boarding pass. No niin. Yes. Yes. Joo joo, mitäs? Kiitosta paljon. Tykkäät roverista. On peli. On meinaan peli. Tsekkaa kun lähtö. Minkä se näytti muuten? Ei se näyttänyt mitään. No, okay. Ei se sanonut kyllä mitään kaistaa mihinkään jotain. Eikö? Ei. Se näytti joku D2. Kyllä se näytti muuten D2. Joo, kukaan varmaan kattonut vaan. Joo. Ottiko Iltsu videolle? Voidaanko katsoa videolla? No. Laivati laivaa. Laivati laivaa, ruuverillo. Mä luulen, että se on kuule helpoin osuus. Tämä. Tässä kun ajaa. Muika, tässä on mitään angela. No, mitä tässä on? Vaan valo päälle. Joo. Niin joo, kyllä näyttää, että tuossa alkoi tänne skulla. Kukaan ei huomaa. No. Miten ne voi moit puolalainen niin start and stop roveri? Älä katso tätä, älä katso. Joo. No problem.
Lemos. Ja vaikka kuinka yritetään. Tähän ei nuoren oikein toivottavasti kyllä pidättävä. Kyllä tässä on tota, mä veikkaan, että on 1,5 kilowatin tarttimoottori. On, on. Voi voi. Sinne vaan vielä mahtuu. Joo, ja menkää teki kerrasta vaan, ylähän vaan. Älä tuu päälle sieltä. Joo, älä tuu. Joo, meni. Oi, kun meni hienosti kuule. Näin. Mutta sitten niin kuin Hans kaukokatkailuja pyytää aina. Joo. Näyttää kato tällainen näin, niin että vähän täältä kauempaa. Noin se kerkesi tuohon väliin, nyt se tulee siihen huitomaan. Niin. Että ei tarvitse startilla. Joo mä tiedän, mutta kun... Joo, joo, joo! Kiitos. Arvasin, että ne tulee huitoja. Ja se meni... Näikö miten tarkalla? Business launchi. Launchiin sitten. Oho! Hei, nyt on aika niitten tuliasteen. Tai Kokemäen Tokmannista. En nyt tonne mennä. Minä syömään. Minulla on koko päivänä syöty mitään. Oh, vois sitäkin, vaikka joskus on sanottu, että ei... No tänään ei ole syöty. Ei niin, joo. Pari sipsiä ja... Pellaa. Simpakkaa pullan päältä. Simpakkaa, joo. Ruoka oli hyvä ja sitten kahvetta päälle ja kyllä ja hetkinen, op. Jos se vielä tosta nousee, niin se lentää kyllä, hop. Kyllä paineet heittelyä. 7 kiloa. 7 kiloa lykkää. Ei oo ihme, että lentää. Kato, pikkaako. Ei oo ihme, että kastike lennä. Kato. No. Ei. Hop. Hei, kävi melkein kympissä. Löysitkö sä perunoota? Ei ollut hyvä kysymys. Kristus. Ei tarvitse kyllä ostaa, kun sitä koittaa. Ei tarvitse. Miksi sä otan noita? Joo, kai täällä on kalliimpiakin. Pannaan vähän vauhtia. Mitä se on tarjolla? Joo, Suvi, joo, erikoismies, joo. Niin. Aavi. Aika monta kertaa sen avattiin. Joo, niin joo. Aukasipa sen. Joo, kuskin ovi, mä avaan. Joo. Oho, olis se nyt ollutkin. Miten se nyt noin tolleesti kun... Ja se on vain vähän ruiskannut. Se on vain ollut kuule lämpöinen ja... Sitten se on... Ei siinä mitään sen kummallisempaa. On varmaan mä luulen. Ei, miten se nyt on haissut 1000 kilometriä jähdynnestään? Niin. Niin, mitä se nyt niin on 1000 kilometriä jähdytinnestellä haissut? Niin. Sitä mäkin mietin. Samaa mäkin ajattelin. Vielä kerkeis hakee vettä. Siellä on vettä meillä. Pitäis olla. Ei juotu kaikkia. Säästettiin roverillekin. Takaa siitä. Katsotaan, rupiako täyttymään. Siitä ja... Oh. Ei oo mik... Mistä sä oot sieltä ruikannut veressä? Se on vaan ylimääräiseltä ottanut pois. Tosta auki. On kaskua. Käsiä on vähän. Joo, se on hiilihaputettu. Se on hiilihaputettua valmiiksi. No niin, kytkin on korjattu ja glykolia lisätty ja tulli on siinä. Ei oo siinä vielä tulli. Joo, siinä tulli vielä, mutta... Vähän otetaan haistella. Niin. Pyöri. Joo, tosiaan kytkimen. Tuossa kun oli laivas ylimääräistä aikaa nyt kun sitä oli, niin sieltähän löydettiin kytkimen oma tuo säiliö. Krekkilän Miikokin siinä satamassa oli pyörimässä, kun Haanpään kanssa tuli siinä. Ja siinä oli tota, se tämän erillinen säiliö lisätty, mitä jo ennemmin epäiltiin, että olisiko se kytkin nesteen sitten. Niin tiukanen mennyt
jollakin paalinarulla, millä se on köytetty, niin mennyt väärinpäin ja tyhjentynyt ja täytettiin se vetellä ja pumpattiin kytkin tuo. Niin nyt taas pelaa, että... Paljon ärjämpikin tää Suomen puolella. Jaha. Nyt ollaan. Ketään muuta ei pidetetä, mutta kyllä meidät pidetetään. Siellä on toinenkin polakki menee Skodalla, takalampu menee. Niin me ollaan toinen polakki, niinhän me ollaan. Mehän ollaan niitten silmissä täys polakki. Ja sitten hyvää päivää voitte todeta siihen sanomalla tsenkuje. Tsenkuje. Sanonko mä niin? Joo, tsenkuje. Eikö se on kiitos. No niin, mitä kävi? No mitä luulet, vaan kamera päälle! Kamera on päällä. Tultihin vain. Eikä ollut edes pitkä matka. Tää on kyllä hyvä peli nyt, kun tässä on tää kytki. Kaiko mä hankemaan sprinterin pihalle sieltä. Onks se pysäköinti ilman lisäkulja osoitteessa? autotei.io. Jolla tästä kuvaa nähdään. Onko se kontsa päällä vielä? Kai sä pihalle pääsee tuolta. Kokeillaan. Joo. Roveri on kyllä on peli, sille kasvoo sielu tuossa matkan varrella ja kytkin tehtiin laivas ja... Mitä sinä selvä saat asias? Sieltähän avaamekin tuli tuohon. Nohai. Niin tää oli sähköautoparkista. Onko tää tullut mitään oikein pysäköimisestä? Ei. Hyvä. Mä ajattelin, täällä on 30 kVA on kenu tuo. Jos joku olisi kyseenalaistanut, että onko tää sähköauto vai ei, niin mä olisin vähän kyllä hokassut siinä kohtaa, että ei mullakaan tää mitään lappua ole. 5.30 herätty. 6:00 lähdetty. Puolasta. Varsovasta. Niin. Mitä kello on? 3:30 vielä yöllä. Joo, ollaan tultu. Auto keiras. 23. Ja nyt olisi sitten aika panna pölökkö juoksemaan. Nyt roveri saisi näyttää. Niin. Jos sitä tuntuu, että on ollut kontsa päällä, niin nyt saat vähän olla kontsa päällä. Mä en oo sillä ajanut vielä. On muuten aika siistis, kun onhan lippalakki. Siinä. En huomannut ollenkaan, kun tulin. Menen tuolta helmet ohitte, kun kävely. Ja asia on käyty tuo kaadella. Mitä sä tykkäät roverista nyt, kun sä oot vähän ajanut? Ihan ok. Siinä on pikkusen kaikki penkin saatu toimia. On jalat niin koukus kuin ajaa. Joo. Se on sulle varmaan hyvä. Se on ihan, se on pakko olla, koska mun jalkoinen ei oo mikään. Joo, Terokin totesi, että en mä oisin sillä voinut ajaa. Joo, ei. Joo. Tässä on oikeastaan tästä lähtis kyllä vetari S:llä ja ykkösen pesähän vauhdista. Se ei se voi... Rover. Tässä olisi kyllä latua. Niinku pakilla vanhan liiton vetari S:ssä ja vauhdista ykkönen silmähän ja katsotaan paikalta niinku... Tää on liian julkinen paikka, pitäis löytää joku pieni Meksikon pätkä. Joo, selvä. Meksikon pätkä löydetään. Katsotaan Meksiko. Jahas! Pikku rykäsy vielä. Kokemäälle, niin pääsee aamuksi töihin. Roveriksi sieltä tuloo. Seuraako hailaiva? On aika. Poikani, on aika. Siinä kohtaa, tää on niin... Se, ihan missä vain! Ja se nuo kääntyy! Ota uudestansa! Harjoittele! Harjoitus tekee mestari! Pakki kakkonen. Latistin meni.
menikö? Lämpes vai kytkin? Nyt haistatti. Inkaari pakki jarrustetusta noin ripasta pakki päälle. Ja... tuo kahvia puhuu. Se pysähtyy aika hyvin siihen. Tuo on kyllä hyvä ja tehokas konsti tämä pakki jarru. Tehän tuokin vahtaa. Ihan perinteinen pakki jarru. Pian aikaa sitä joku voisi ihmetellä. Tilaappa kanava. Miks et tilaas? Tämä ensi moi.